Tovi sitten mä julkaisin parikin eri videota, jossa käytiin läpi mun hyllystä löytyviä elokuvajulkaisuita, joiden hutaastut, sekavat tai harhaanjohtavat kansitaiteet pisti vähän kyrsimään tai muuten vaan rapsuttelemaan päätä, mutta ettei menisi nyt peleikäksi negailuksi, totta kai vastapainoksi löytyy valtava määrä kansitaiteita, jotka on onnistuneempia ja tyylikkäämpiä, ja kuten moni ehti jo toivomaan noiden videoiden kommenteissa, tänään me syvennyttään nimenomaan tuohon edustavampaan osastoon. Sanottakoon heti kärkeen, että jo varhaisessa vaiheessa toimintojen tekoa, mä huomasin, että tälläkin saralla tarjonta oli enemmän kuin yhdelle videolle mahtus, enkä mä edes päässyt Blu-ray-hyllyä pidemmälle, kun mulla oli jo kasassa 10 eri julkaisua, joten tätäkin tavaraa on mahdollisesti tarjolla jatkossakin enemmän, jos te sitä haluatte, ja tarkennettakoon myös sen verran, että mä koitin painottaa valinnoissa kansitaiteita, jotka on tehty nimenomaan elokuva fyysistä julkaisua varten, eikä niinkään semmosia versioita, joihin on laitettu elokuvajuliste suoraan semmosennaan, eli niin helppoa kuin olisikin ollut nakata tähän sinänsä vaikkapa The Thingiä tai kurkunleikkaajien saarta, mä halusin pitää lista vähän mielenkiintoisempana pelkän leffajulisten rankkauksen sijaan. Mutta parin tapauksen kohdalla tästäkin niin sanotusta säännöstä tullaan vähän poikkeamaan, eli mitä mä tässä nyt sitten selitän, en tiedä itekään. Vaikka näin jos näissä missään parhausjärjestyksessä, tällä kertaa mä jätin todellakin parhaan viimeiseksi, mutta eiköhän sapluna ole selvä, eli lähdetäänpä taas liikenteeseen, tässä on nippu komeita elokuvajulkaisujen kansitaiteita. Hommapalokastaan käytiin klassikko-osastolla, eli tappajahailla, ja periaatteessa mä voisin napata tähän mukaan koko elokuvasarjan, sillä niin pirun tyylikästä jälkiä näiden kanssa on tehty. Jossin vanhempien DVD-julkaisujen kanssa luotettiin vähän tummempaan tyyliin, mutta näiden Blu-ray-levyjen kanssa on palattu juurille ja otettu käyttöön alkuperäiset julisteet, mutta niistäkin on jätetty turhat rönsyilyt pois ja luotu mukavan linjakas ja yhdenmukainen kokonaisuus, joka kertoo meille kaiken tarvittavan ja erikseen on vielä kehastavaa, kuinka hienosti nuo kannet sopii yhteen Blu-ray-sinisen kotelon kanssa luoden yhdistelmän, joka on suorastaan raikas. Erittäin tyylitajusta ja mukava selkeää työtä, vailla turhaa kikkailua ja täydellisessä maailmassa kaikki elokuvasarjat sais näin tyylikkäät ja samantyyliset julkaisut. Näin se pitää hoitaa. Tyylikkästi yhteen niputettu elokuvasarja on myös Beverly Hills Kyttä, tai siis oli, koska tänä vuonna julkaistiin tuo neljäs osa, jota tästä boksista ei tietenkään löydy. Mutta niin ikään, tämän kolme ekkaa elokuvaa sisältävän Blu-ray-boksin kansi on mukava, simppeli ja tyylikäs, joka hyödyntää sekä elokuvasarjasta tuttua kuvastoa että modernimpaa tyyliä. Vinosti hymyilevä Axel Foley, rehvakkaasti esillä oleva ase sekä taustalla napottavat Beverly Hillsin palmut kertoo kaiken oleellisen siitä, missä mennään, ja kokonaisuuden kruunaa elokuvasarja ikoninen logo, jonka takkaa löytyvä sininen taivas sullautuu niin ikään tyylikkästi Blu-ray-kotelo sinisen värin kanssa, ja oikeastaan tämän boksin ainoa miinus on sen takakansi, jonka pienestä tekstistä ei taha ottaa selvää suurennuslasin kanssa, mutta annettakoon tällä kertaa anteeksi komian kannen ja tietysti sisällön johdosta. John Carpenter on ohjaaja, jonka elokuvista multa löytyy jos jonkinmoista julkaisua, eikä tätä läjää voi kuttua parhaalla tahollakaan kovin lineaariseksi, vaikka Canal Plus julkaisikin osamiehen töistä samantyylisinä sarjana pari vuotta takaperin, mutta kaikista näistä mua lämmittää kansitaiteiden osalta toiseksi eniten ehkä tää vähän epätodennäköinenkin elokuva, joka ei kuulu millään sinne Carpenterin parhaimmistoon, mutta jonka Blu-ray-julkaisu sai silti erittäin komian kannen, ja tämä on vuoden 1995 Village of the Damned, suomeksi kirjoittu kaupunki. Kuten sanottua, elokuvana kyseessä ei ole kovin erikoinen tapaus, mutta mä tykkään erittäin paljon tästä kannesta, jossa on sekä retrohenkistä kollaasia yliluonnollisilla kauhuelementeillä koristeltuna, että ripaus modernimpaa otetta, ja niin ikään tämä näyttää samanaikaisesti perinnetietoiselta ja mukavan tuoreelta, ja myös tämä kansi kertoo just tarpeeksi itse elokuvasta saadakseen sun mielenkiinnon heräämään, joka onkin kansitaiteiden pääasiallinen tehtävä. Ja kun puhe tuli Carpenterista ja tämän elokuvan toista Blu-ray-julkaisua esiteltiin noiden kehnoimpien kansitaiteiden kohdalla, niin totta kai meidän täytyy säilyttää universumin tasapaino ja vilkaista myös Big Trouble in Little Chinan eli Säpinää Chinatownissa elokuvan vähän tyylikkäämpää julkaisua. Periaatteessa tämän listan olisi voinut täyttää pelkästään Arrowin julkaisuilla, koska ne on yleensä aina priimaa niin kansiensa kuin sisältönsäkin puolesta, ja yksi hieno bonus näissä julkaisuissa on aina se, että mukana on niin uutta kuin alkuperäistäkin kansitaidetta, eli sä voit halutessasi kääntää kannet ympäri, riippuen siitä, haluatko, että esillä on elokuva alkuperäinen juliste vai uudempi kansitaide. Simppeli, mutta tyylikäs ratkaisu.
Säpinä Chinatownissa ei ole poikkeus, ja myös tämän kohdalla tarjolla on sekä tuo alkuperäinen juliste, että uudempi ja kieltämättä vähän tylsempi kansi, ja tämä värikäs, näyttävä ja hauska kansi kuvastaakin huomattavasti paremmin tätä itse elokuvaa kuin täkäläinen, karmivan tylsä Scandi Blu-ray, johon verrattuna kontrasti on suorastaan hämmentävä. Näiden kahden kannen vertaaminen konkretisoi sen, kuinka tärkeä osa kansi on kutakin elokuvan julkaisua. Värestä ja hauskuudesta sitten ihan päinvastaiseen suuntaan ja David Fincherin maailmaan. Seven on kenties ukon tunnetuin työ Fight Clubin ohella, ja tämä tumman puhuva, synkkä ja rujo rikostrilleri onkin saanut myös tyylikkään kannen Blu-rayinsa kohdalla, joka ei esittele esimerkiksi pääosatähtiä Brad Pittiä ja Morgan Freemania, vaikka se olisikin ehkä kaupallisessa mielessä fiksumpaa, vaan tähän kanteen on sijoitettu saastasta ja veritippojen koristamaa suttusta paperia, johon kirjattu ylös kaiken muun lisäksi 7 kuolemansyntiä, jotka liittyy vahvasti elokuvan juoneen, ja omalla kierrolla tavallaan tämä vähän epämääräinen dokumentti istuu täydellisesti itse elokuvan tunnelmaan, ja vaikka tämä kansi on erittäin simppeli ja vähäeleinen, se erottuu itse asiassa juuri sillä muun tarjonnan seasta, ja samaa tyyliä hyödynnettiin myös Fincherin toisen ja turhankin vähälle huomiolle jääneen rikostrillerin, eli Zodiacin kohdalla. Rujoa, mutta mieleen jäävää tyylittelyä, josta minä tykkään. Pelkistettyä tyyliä on hyödynnetty myös Spinal Tapin Blu-ray-julkaisun kohdalla, ja vaikka tää pääasiassa harmaa kansi sottiikin sen kaiken rockimenon, värikkäiden trikoiden ja räjähtävien rumpalien kanssa, mitä itse elokuva tarjoaa, se kertoo toisaalta kaiken tarpeellisen, mistä tässä elokuvassa on kyse, eli kaikki on 11, kuten elokuva ehkä kuuluisi vitsi toteaa, ja ajasaatossa This Go to 11 heitto on noussut niin klassiko asemaan, että esimerkiksi Internet Movie Databaseissa Spinal Tap on ainoa elokuva, jonka arvosteluasteikko ei lopu kymppiin, vaan kuten ehkä jo arvasitte, sekin menee 11. Mä pystyn katsomaan tätä sinänsä vähän tylsää kantaa läpi sormien, pelkästään ton yhden vitsin fiksu hyödyntämisen johdosta, ja sitten taas toisaalta onhan tääkin aika räväkkä ilmestys, jos sitä vertaa vaikkapa bändi surullisen kuuluisan Smell the Glove-albumin kanteen, joka ei voisi olla enää tuota mustempi. Mutta että ei menisi nyt ihan harmaaksi ja pelkistetyksi, lyhyempä taas vähän väriä tiskiin Flash Gordonin muodossa, joka on samannimisen vanhaa sarjakuvan perustuva säkenöivä kämpäseikkailu 80-luvun alusta. Kuten itse elokuva, myös tää kansi on täynnä hauskoja ja värikkäitä yksityiskohtia, ja vaikka tällekin olisi ollut helppo tehdä joku modernimpi, eli toisin sanoen tylsempi kansi, mä tykkään, että tässä on luotettu hyvin vahvasti alkuperäiseen taiteeseen ja tehty siitä ikään kuin kollaasi täysin uuden julisteen muodossa napsimalla juttuja sieltä täältä, ja luomalla niistä täysi uusi julisteensa, ja totta kai mukana Flash Gordonin logo, joka on selvästi sukua erään toisen kaimapojan vastaavalle. Kokonaisuutena tämä on kansi, joka kuvastaa itse elokuvaa täydellisellä tavalla ja antaa hyvin osviittaa siitä, mitä on luvassa, eli jos hassu hauska ja värikäs fantasiaseikkailu ei uppoa, ei kannata tuhlata tähän elokuvaa aikaansa, mutta jos tämmönen meno puolestaan kiinnostaa, tarjolla on juuri sitä, mitä tämä kansi luppaa. Vähän enemmän alkuperäisen kansitaiteeseen luottaa sen sijaan 70-luvun katastrofielokuva Liekehtivä torni, ja vaikka mä sanoin alussa, että mä nostan enemmän esille semmosia julkaisuja, joten kansien kanssa on tehty edes jotain uutta, tän kohdalla mä katson tota kriteeriä vähän läpi sormien, sillä kattokaa nyt, onhan tää ihan pirun tyylikkään näköinen kansi. Tämän, muun muassa Die Hardiakin selvästi inspiroineen elokuvan juliste, meni varmasti Jenkeissä pannaan sattuneesta syystä 2000-luvun alussa, mutta siitä ei pääse mihinkään, että tämä värejä pursuileva maalaus suorastaan räjähtää kohti katsojaa, ja vaikka tähän kuvaan onkin lisätty siihen alunperin kuulumattomat kelta-oranssit kehykset, ne tekee itse asiassa tästä kannesta vielä tyylikkäämmän ja virtaviivaisemman, ja aina kun tää Blu-ray on tullut jossain valikoimassa vastaan, se on kiinnittänyt joka kertaa välittömästi mun huomion, ja se jos mikä on merkki onnistuneesta kannesta. Okei, mä myönnän, että tän seuraavan kohdalla pisteitä nostaa kannen lisäksi myös se, kuinka komiasta paketista tässä on ylipäätänsä kyse, mutta jos ottaa verrokiksi nuo lukuisat muut Batman-aiheiset julkaisut, joiden kohdalla kansitaiteet on ollut vähintäänkin vaihtelevia, kyllähän tämä klassisen 90-luvun animaatiosarja yhteen niputtava Blu-ray-boksi erottuu edukseen varsin selvästi. Batmanin kohdalla voi lähteä aina monneen eri suuntaan, mutta tämän kohdalla on päätetty luottaa yksinkertaisuuteen ja tuohon sarjan lopputeksteistä tuttuun poseeraukseen, jossa Batman näyttäytyy juuri niin mystisenä, salaperäisenä ja uhkaavanakin, miltä hänen pitääkin näyttää, ja vaikka tää kansi ei ehkä tarjoakaan paljoa noin niinku visuaalisessa mielessä, ainakin muut se vie samantien tuon sarjan maailmaan ja fiilikseen, eli toisin sanoen tää pelkistetyn tyylikäs kansi on hyvin linjassa jo itsessään erittäin tyylikkää sarjan kanssa. Ikonista matskua.
Ja kun mä sanoin, että mä säästän tällä kertaa parhaan viimeiseksi, mä todella tarkoitin sitä, ja tämä aiemmin tänä vuonna ilmestynyt Arrowin megajööti Conan Chronicles onkin todennäköisesti hienoin boksi noin niinku kokonaisuutensa puolesta, mitä mun hyllystä ylipäätänsä löytyy. Kuten tuo aiemmin käsitelty Flash Gordon, tämäkin boksi napsii palasensa aiemmista Conan-elokuvien kuvituksista, mutta myös tämä on tehnyt niistä oman kokonaisuutensa, ja tämä simppeli, mutta erittäin tyylikäs kansi kuvastaakin täydellisesti Conan-elokuvien jylhäeeppistä ja varsinkin eka osa runollisesta stoalaista tunnelmaa, siitäkin huolimatta, että tämä tässäkin kannessa käytetty ja ehkä yleisi otos Arnold Schwarzeneggerin näyttelemästä Conanista on itse asiassa jatko-osa Conan hävittäjästä, jota pidetään yleisesti selkeästi heikompana näistä kahdesta. Mä suorastaan rakastan tämän boksin täyteläistä värimaailmaa, ja mikä parasta, jos sä haluat päästä fiilistelemään niitä ihan alkuperäisiä elokuvajulisteita, ne löytyy boksi sisältä niin levyjen kansista kuin ihan julisteinakin, eli toisin sanoen kyseessä on jo pelkästään visuaalisen antinsa puolesta täydellinen setti, enkä mä edes aloita itse levyjen sisällön läpikäymistä, sillä se on jo aivan oma aiheensa se. Arrow-julkaisuja tuli kehuttua jo aiemmin, ja massiivinen Conan Chronicles on jälleen yksi hauviksen näyttö tältä julkaisijalta sen suhteen, miten nämä hommat pitää hoitaa. Ottakaa muut mallia. Siinäpä siis ekat valinnat tämän aiheen tiimolta, ja niin kuin sanoin, näitäkin löytyy ainakin pari videon verran, eli kertokahan kommenteissa, jos haluatte nähdä lisää tätä kammaa ja höpinää, ja jos sä haluat nähdä ylipäätänsä, mitä elokuvia mun hyllystä löytyy, jäsenvideoiden puolella tätä läpikäyntiä on tarjolla jo monen tunnin eestä, eli jos moinen bonusmatsku kiinnostaa, ja sä haluat tukea samalla tämän kanavan toimintaa ja olemassaoloa, voit liittyä kanavan jäseneksi, ohjeet löytyy esimerkiksi tämän videon alta. Lopuksi mä haluan kiittää kanava omia kansikuvamalleja, eli totta kai sponsoreita. Ja he oli tällä päivämäärällä Kaapo, Oiskuu, Eppu Kupila, Luppis, Veeti Sorsa, Hannu Lukkarinen, Vihtori Simberi, Erkka Gummerus sekä Janto Tube. Kiitos koko sakille. Ja ensi viikolla me palataan jälleen kerran Gothamiin, mutta siitä lisää sitten, eli moro.